Siis tää on ihan vitun mahtava oikeesti. Ei voi mitään muuta toivoa. Siis tää on parasta niinku, siis mitä voi... Todella edullinen ja ei ees kaukana sillä lailla. Ja tää saat olla ihan rauhassa ja... Siinä tää on ihan vimpan päälle laitettu. Taulu ja seinä, siikaa vähän. Mikä on parasta, niin mulla on kesäkurpitsikädessä. Kato näitä valoja. Siika, tuu kattoo. Tää on törkeä. Hei. Mikä tää on? Tää on rikki. Ei hemmetti. Nyt lähet. Bileet loppu. Nyt musiikki. No niin, nyt kaikki lähetään, Veikka. Tuolla on yksi lamppu rikki. Yksi lamppu on rikki. No niin, nää lähet. Me ei oteta tätä näin. Se saa antaa meille uuden paikan. No niin, lähetään. No niin. Mennään pois. Ei saa. Vittu miten paikka. Siis meille luvataan hyvää mökkiä. Ja sit kattokaa, ei ole edes vettä laitettu. Voi vittu. Nyt lähetään. No niin, nyt mennään pois. Mä oon vielä melkein. Vittu mitä. Mennään pois. No niin. Siinä autossa.